Joo. Kaapaa siellä levähdys paikka ja sallittu moottoripyörä, mutta vittu ei mopoja. Täällä on eväänä kevyt näkkiä. Ja hyvä on. Ylinnäkyys siinä on saatana 260 ja 270 höyrymäkkoja. Mä tehnyt vähän, että noin simpukasellilla ja täällä näin, niin sit ostin nakkimaketin, niin mikä siinä. Nyt on vaan sinun lihaa. On mitään. Matka jahtuu kohti kotia. 5/5. Hyvä. Joo. Joo, hyvä se. Kyllä, kevyt nakkia, niin kyllä toimii. Näin kuin.